Hei ja tervetuloa Sydänliiton verkkoluennolle, jonka aiheena on innostu kasviksista, vinkkejä kasvisten lisäämiseen. Meitä on tässä kaksi puhujaa. Mun nimi on Tuija Pusa, toimin Sydänliitossa ravitsemusasiantuntijana. Ja mä oon taas Mari Olli, oon kotitalousopettaja ja työskentelen täällä Sydänmerkin parissa. Me kaikki tiedetään, että kasvikset on terveellisiä. Mutta aina se ei ihan se kasvisten lisääminen ja riittävä syöminen onnistu ja siinä on monenlaisia haasteita ja me halutaan tällä luennolla nimenomaan vastata näihin haasteisiin ja antaa ihan semmoisia arkisia vinkkejä siihen, että miten niitä kasviksia voisi omaan ruokavalioon lisätä. Tämä esitys taltioidaan, joten sisältöön voi palata myöhemmin ja kaikki Sydänliiton verkkoluennot löytyy osoitteessa sydän.fi/verkkoluennot tai sitten Sydänliiton YouTube-kanavalta. Mutta aloitetaan sitten aiheesta. Eli tämän luennon aiheena on kasvikset, mutta me aloitetaan tästä uuden muutoksen tekemisestä, koska kasvisten lisääminenkin ruokavalio on tavallaan muuttamista. Ja me halutaan tässä alkuun lähteä liikkeelle siitä, että miten se elintapamuutos kannattaa suunnitella ja miten se kannattaa toteuttaa, että siitä saataisiin mahdollisimman pysyvä. Ja sitten mennään sinne kasvisten lisäämisvinkkeihin ja ideoihin ja mennään tosiaankin sinne ihan arkisiin asioihin, että miten jokainen pystyy sitä omia kasvisten määriä lisäämään ruokavaliossa. Ja yhteenvedon jälkeen me käsitellään kysymyksiä. Te voitte kirjoittaa kysymyksiä koko luennon ajan tähän ruudun oikealla puolella olevaan kenttään. Me käydään sitten viimeistään luennon lopuksi läpi ja vastataan näihin kysymyksiin. Mutta lähdetään liikkeelle tästä uuden tekemisestä, uudesta muutoksesta, muutoksen suunnittelemisesta. Moni on varmasti tehnyt muutoksia ja suunnitellut niitä ja jopa aloittanutkin ja esimerkiksi syömisessä tai elämäntavoissa. Ja moni on siinä onnistunutkin onneksi, mutta osalle on varmasti tuttua se, että innolla aloitettu muutos onkin saattanut sitten johtua siihen, että se lopahtaa tai ei jaksakaan sitä toteuttaa pitemmän päälle. Ja sitten moni saattaa turhaa siitä itseään soimata, mutta se on todellakin turhaa, niin ei kannata tehdä. Aika usein moni penää sitä, että ei ole riittävästi tahdonvoimaa, mutta mä näkisin tämän muutoksen tämmöisen tekniikka- ja taktiikkalajina, ei niinkään tahdonvoimalajina. Ja seuraavaksi ihan muutamia otteita siitä, että minkälaisia muutoksia ja minkälaisia ajatuksia kannattaa ehkä käydä läpi ennen kuin sitä muutosta lähtee tekemään. No ensin tarvitaan tietenkin halua ja valmiutta, ja jos siellä omassa ajatuksissa enempi pyörii tämmöinen ajatus, että minun pitäisi tehdä, niin se on ehkä hyvä hälytysmerkki siitä, että siellä voi olla sitten jonkun muun motivaatio tai jonkun muun ajatuksia, että sinun pitäisi tehdä muutoksia tai muuttaa jotain elämäntapoja. Vai onko se sitten se, että minä haluaisin tehdä? Tämä oma haluaminen on se tärkein, sisäinen motivaatio on se tärkein siihen pysyvään muutokseen. Ja silloin voi todeta, että on niin kuin suuremmat valmiudet lähteä muutosta tekemään. No sitten me tarvitaan se hyvä syy, miksi muuttaisin jotakin, miksi tekisin muutoksen, mitä hyötyä siitä minulle voisi olla. Mä kokosin tähän tämmöisen esimerkin, että jos se oma päätös olisikin, että lisään kasviksia, niin mitä hyötyä siitä voisi itselle seurata. No kaikille tulee mieleen tietenkin se, että siitä on hyötyä terveyden näkökulmasta. Kun kasviksia lisää ruokavalioon, niin yleensä sitten vähentää jotain muuta semmoista ruokaa, jossa on runsaasti suolaa tai kovaa rasvaa tai sokeria, joka tarkoittaa, että ennen pitkään se vaikuttaa positiivisesti verenpaineeseen, kolesteroliin, verensokeriarvoihin. Me tiedetään, että kasviksissa on runsaasti suojaravintoaineita, vitamiineja, kivennäisaineita ynnä muita tärkeitä ainesosia. Ja ehkä sitten se keventää sitä ruokavaliota niin, että siinä ei energiakaan niin paljon ole, että se auttaa myös sitä painonhallintaa. Ja tietenkin se välitön hyöty, että jos on kasviksia syönyt aterialla, niin se ei ole niin raskas ja se sitten toisaalta sit piristää ehkä aterian jälkeen verrattuna siihen, että on syönyt tämmöisen hyvinkin raskaan aterian, energiapitoisen aterian. No sitten sieltä voi löytyä muita hyötyjä, monipuolisia makuja saa siihen ruokavalioon ja sitten sen ruskean ruokavalion lisäksi tulee ehkä muutakin väriä sille aterialle kuin sitä ruskeaa. Ja sitten tietenkin tämmöinen ympäristöystävällisyys. Eli tämmöinen kasviksia runsaasti sisältävä ruokavalio on ympäristöystävällisempi. Kun tavallaan löytää sen hyödyn, että mikä juuri minulle on tärkeää ylipäätään elämässä, ja jos tämä hyötynäkökohta sitten, tai mitä tämä kasvisten lisääminen tuo siihen omaan tekemiseen, ja se vastaa sitten näitä omia arvoja siitä, että mikä itselle on merkityksellistä, mikä on tärkeää, niin se auttaa sen muutoksen
ylläpitämiseksi pitemmän päälle. Harva muuttaa omia tottumuksiaan sen perusteella, että mitä suositellaan tai joku muu kertoo, vaan se täytyy löytää sieltä omasta elämästä. No sitten näiden lisäksi, kun se motivaatio on löytynyt ja hyödyt, niin voi vielä pohtia sitä, että onko meillä riittävästi tietoa sen muutoksen tekemisen tueksi, onko meillä taitoja käytännön vinkkeistä, ajatuksista, asioista, onko riittävästi taitoa, saanko tukea läheisiltä, tärkeiltä ihmisiltä, tai mistä saisin tukea sitten enemmän tähän muutoksen tekemiseen, ja onko nyt juuri riittävästi voimavaroja tehdä niitä muutoksia. Ei ole liikaa stressiä tai muita kuormittavia tilanteita. Ja miettiä, että mistä saisi lisää tietoa, taitoa, tukea tai voimavaroja sen muutoksen toteuttamiseen. Sitten tarvitaan myös joustava asenne. Tämä joustava asennoituminen ennustaa nimenomaan tämmöistä pysyvän muutoksen onnistumista. Ei tavallaan tarkoittaa sitä, että ollaan tämmöisiä armollisia itseä kohtaan. Ei tarvitse olla täydellinen tämmöinen kaikki tai ei mitään ajattelu joutaa oikeastaan romukoppaan, vaan semmoinen niin kuin sopiva, itselle sopiva asia. Pienin askelin, pienin muutoksin, se riittää. Ei tarvitse osata tiettyä diettiä tai jotain liikuntaohjelmaa täydellisesti, vaan riittää, että pienet asiat muuttuu. Ja se, että takapakitkin on osana oppimista ja ne kuuluu siihen oppimiseen. Sitten tarvitaan myös hyvä suunnitelma. Ja tässä on sitten vinkkejä siihen, että miten tämmöinen hyvä suunnitelma pitää sisällään, miten se kannattaa miettiä ja laatia. Suunnitelman on, tai muutoksen on hyvä olla sopivan kokoinen itselle mahdollinen, ei liian iso kakku. Esimerkiksi jos kasviksia miettii, niin tavoitteena ei todellakaan tarvitse olla se, että 0,5 kiloa päivässä vähintään täyttyy, vaan nimenomaan se, että vaikka se yksi annos lisää päivässä riittää, kun sitä kohti lähtee kokeilemaan, niin varmasti tulee paremmin onnistumisia ja se sitä auttaa siinä muutoksessa eteenpäin. Ja ajatuksena on sitten se, että sen kokoinen muutos, jota sitten varmasti jaksaa loppuelämän noudattaa, että kyseessähän ei ole kuuri tai dietti, vaan nimenomaan se, mitä tehdään sitten koko loppuelämä. Sitten aika monet lähtee muutosta suunnitellessaan miettimään, että mitä en saa syödä ja mitä pitää jättää pois. Lopetan herkut, lopetan suklaan syönnin. Ja tietenkin se, että se mitä lopettaa itseltään tai kieltää itseltään, niin sehän se pyörii mielessä. Ja tässä kasvisten lisäämisessä on se kiva puoli, että näitä saa lisätä, näitä saa aloittaa, näiden syöntiä, näitä saa lisätä, jolloin päästään tämmöiseen positiiviseen otteeseen, että sitä mitä saa tehdä. Se tuo paljon paremman tunnelman siitä muutoksesta kuin se, että pitäisi jotain jättää pois ja kieltää itseltään jotain tärkeää. Sitten kolmantena kohtana konkreettinen, että mahdollisimman käytännönläheinen, jopa sellainen, että jos joku seuraa sinua kärpäsenä katossa, niin hän voi raportoida, että mitä sinä oletkaan tehnyt, se näkyy niin selkeästi. Eli käyttäytymisen muutosta haetaan. Lisään kasviksia päätös on ehkä tämmöinen, voisi sanoa, kattotason tai tämmöinen toivetila, joten se kannattaa pilkkoa tämmöisen hyvin niin kuin yksityiskohtaiseen suunnitelmaan. Esimerkiksi tässä syön joka arkipäivä yhden omenan välipalaksi töissä kahvitauolla. Eli tällä tavallaan suunnitelmalla vastataan siihen kysymykseen, että mitä tapahtuu, mitä teen, missä tämä tapahtuu, milloin ja miten toteutan sen muutoksen tai tämän suunnitelman. Eli hyvin yksinkertaisia kysymyksiä. Ja kannattaa hyvin miettiä tarkkaan se, että miten tämä suunnitelma toteutuu, niin se on sitten myös mahdollisesti pysyvämpi siellä omassa elämässä. Ja sitten se, että kannattaa liittää se osaksi rutiineja. Kasvisten syönti on ehkä helppo riittää osaksi rutiineja, koska me syödään useita kertoja päivässä, mutta se voi olla myös semmoinen, että semmoinen, mitä varmuudella teet joka päivä tiettyyn aikaan päivästä, ja siihen liittää sitten jollain tapaa kasvisten syönti. Esimerkiksi se, että lähtee töistä kotiin tiettyyn aikaan, niin siihen liittää sitten vaikka, että syön omenan sillä hetkellä. Tai että kun saavun kotiin, niin syön sitten omenan vaikka siinä ennen ruoanvalmistuksen alkua tai päivällistä. Eli osaksi sellaista, mikä toistuu jatkuvasti, niin silloin sen muistaa ja oppii paremmin. Ja muutoksessahan on aina hyvä muistaa se, että harva onnistuu kertaheitolla. Ja tämmöinen repsahduskin ja lipsahduskin on osa sitä oppimisprosessia, että kannattaa olla itselleen armollinen siinä suhteessa. Aina tulee tämmöisiä poikkeavia elämäntilanteita, suunnitelmat muuttuu tai muuta vastaavaa, niin silloin tulee tämmöisiä repsahduksia ja lipsahduksia, ja sitten kun taas palaa siihen omaan suunnitelmaan, niin sitä kannattaa kiittää itseään ja kokea sen onnistumisena.
Toisaalta sen repsahduksen voi myös suunnitella, että voi päättää, että esimerkiksi sunnuntaisin en mieti kasviksia lainkaan tai sitä muutosta, vaan pitää silloin esimerkiksi vapaa päivä, niin se tarkoittaa sitä, että se muutoskin on osa sitä normaalia toimintaa. No sitten tietenkin se, että me on miettinyt hyötyjä, mutta sitten myös joistakin muutoksista voi olla myös jotain haittaa. Nekin tavallaan kannattaa käydä läpi ja ottaa huomioon silloin, kun muutoksia lähtee suunnittelemaan. Että kaikki ei mene aina niin kuin on suunnitellut. Ja tässä lisään kasviksia suunnitelmassa mieleen tulee semmoisia, että joillakin tulee ehkä jotain maha-oireita tai allergiaoireita. No mutta oikeastaan siinä mielessä on hyvä, että kasviksia löytyy niin lukuisia erilaisia vaihtoehtoja, että jokaisen löytyy varmasti ihan hyviäkin vaihtoehtoja, joista ei sitten aiheudu oireita. Mutta usein sitten tiedetään, että näitä erilaisia esteitä kasvisten syömiseksi on monenlaisia. Ja yleisimpiä ehkä tämmöisiä, mitä tulee vastaan, niin on se, että ne maistuu vieraalta, ehkä epämiellyttävältä omassa suussa. Tai että vaikka se maku olisi niin kuin hyvä tai tuttu, niin silti se suutuntuma saattaa tuntua epämiellyttävältä ja vieraalta. No sitten hinta tulee monesti esille, kun keskustellaan kasvisten syönnistä. Jotkut pitää kasviksia kalliina. No sitten tietenkin se, että miten se ruoan valmistus, kuinka siihen jaksaa panostaa, ehtiikö laittaa niitä. Ja tietenkin se salaatin rouskuttaminen yksinkertaisesti vie vähän enemmän aikaa kuin muu ruoan syöminen. Ja sitten kuinka kiire meillä ylipäätään on sitten panostaa ja onko aikaa panostaa siihen laittamiseen ja onko aikaa panostaa siihen suunnitteluun ja hankkimiseen. Mutta sitten myös ihan se, että mitä niistä laittaisi ruuaksi tai miten niitä voisi hyödyntää erilaisia kasviksia siinä omassa keittiössä, koska monenlaisia vaihtoehtoja kaupasta löytyy. Ja näitä asioita me sitten halutaan tässä yhdessä käydä teidän kanssa läpi. Eli keskustellaan näistä erilaisista haasteista ja tämän luennon aikana sitten pureudutaan ja keskustellaan sitten siitä, että miten me saadaan näitä haasteita selätettyä, minkälaisia vinkkejä ja ideoita me on sitten koottu tähän teille kokeiltavaksi ja toivottavasti innostaa teitä kokeilemaan uusia asioita. Joten aloitetaan sitten näistä heti kättelyssä. No, ruoan täytyy maistua hyvältä. Näin on, se on ihan itsestäänselvyys totta kai. Itsestäänselvyys, joo. Eli miten me saadaan sitä makua sitten niihin kasviksiin. Mulla itselle henkilökohtaisesti tämä on hyvin tärkeä asia ja henkilökohtainen asia on törmännyt tähän. Monet kasviksistahan on luontaisesti tämmöisiä, niissä on niin kuin luontaisesti karvaita makuja, happamia makuja, kirpeitä makuja. Karvaista kasviksista ehkä voi sanoa esimerkkinä tämmöisen niin kuin parsakaali, ihan lehtisalaatti. Ne on tämmöisiä niin kuin tummanvihreitä kasviksia, niin aika usein ne maistuu hyvin karvaalta. Mutta minua ainakin itse on lohduttanut se, kun mä asiaa saanut selville näin, että nämä on luontaisia nämä yhdisteet, mutta niin on meidän makuaistikin tämmöisiä niin kuin yksilöllisiä. Ja osa siellä taustalla on niin kuin geenit, eli perimä, mutta tietenkin sitten myös meidän historia ja kokemukset ja erilaiset mieltymykset. Eli jokainen me maistetaan eri tavalla, mutta siellä voi olla myös geenit taustalla. Ja tämän karvaan maun osalta erityisesti tulee esille se, että yli 10% suomalaisista maistaa tämän karvaa niin kuin epämiellyttävänä. Ja 40% maistaa sen tämmöisenä niin kuin neutraalina, että siinä ei ole niin kuin mitään ongelmaa. Ja sitten loput on sitten siellä välissä. Eli siinä mielessä on monenlaisia niin kuin haasteita näiden makujen suhteen. No happamia on sitten tietenkin sitrushedelmät ja kirpeitä on ehkä raaka sipuli. Mutta miten sitten tämmöistä niin kuin karvaan maun ja happamuuden ja kirpeyden, niin minkälaisia keinoja on selättää sitten niitä? No keinoja on toki monenlaisia. Et kerrosmaustaminen ja ylipäätään maustaminen on se yksi keino, mistä voi lähteä liikkeelle. Et se on se yksi tapa peittää sitä karvautta. Ja kerrosmaustaminenhan tarkoittaa sitä, että tuodaan sinne ruokaan jotakin makeaa, jotakin suolaista, sitten ehkä happoa ja pikkasen rasvaa, että rasva sitoo ne maut yhteen. Ja se sitten saa aikaan sen, että se lopputulos onkin semmoinen tasapainoisemman makuinen, että se ei mikään maku, yksittäinen maku siellä dominoi. Et esimerkiksi jos se karvaus on se, joka vähän häiritsee itseään, niin se ei sitten ole liian voimakas se maku.
Joo, mä oon huomannut esimerkiksi sen, että kun tuo esimerkiksi salaattiin, niin tuo jonkun makean komponentin, vaikka päärynää tai rypäleitä tai jotain tämmöisiä makeita hedelmiä, ja sitten laittaa jotain salaatin kastiketta, niin se niin kuin auttaa sitten sen karvaamaan peittämisessä. Kyllä, ja salaatin kastike on siitä hyvä, että siinä usein saa just nämä muut makuelementit ihan yhdellä kertaa, että siellä on se rasvainen, siellä on se sitä suolaa vähän, sen on sitä makeuttakin usein, ettei välttämättä tarvitse sitten kauheasti edes miettiä, että mitä aineksia mä nyt tähän muuta laittaisin, mutta että kyllä, se on hyvä tapa. Ja totta kai sitten annostelullakin voidaan sitten vaikuttaa siihen, miltä se lopputulos maistuu, että käyttää niitä karvaita raaka-aineita vaikka hiukan vähemmän. Että jos se parsakaali on se, mikä pikkasen tökkii, niin eihän sitä tarvitse koko sitten kukintoa syödä vaan, tai sitä koko kasvia vaan, että sitten ottaa sieltä muutaman kukinnon ja aloittelee niillä. Ja sitten pikkuhiljaa, kun ehkä siihen totuttelee siihen makuun ja se tulee niin kuin tutuksi ja se ei, niin voi olla, että se ajan myötä sitten ei enää olekaan niin kuin epämiellyttävän makuinen. Luulen, että aika monella mulla ainakin on tämä makukylläisyys, joka tulee niin kuin nopeasti täyteen, varsinkin tämmöisten voimakkaiden makujen yhteydessä. Että esimerkiksi ruusukaalia ei pystykään syömään kovin montaa palasta, niin siinä mielessä on esimerkiksi hyvä uunikasvikset, johon voi sitten laittaa vähän erilaisia. Että siellä voi laittaa niin kuin patattia tai jotain muuta tämmöistä makeata juuresta mukaan, tai porkkanaa, tai pasternakkaa, ja sitten voi laittaa vähän näitä tämmöisiä karvaampia makuja, niin ne menee sitten siellä muun joukossa. Kyllä, näin on, ja uunikasvikset, kun mainitsit, niin se on tosi hyvä esimerkki myöskin siitä, että miten voi vähän kesyttää sitä karvautta, että ylipäätään tämmöinen paahtaminen ja paistaminen, ja muutkin ruoanvalmistusmenetelmät on semmoisia, mitkä sitten ikään kuin lepyttää ne kasvikset, ja niin kuin tekee niistä mauista paljon miedompia. Yhtä lailla marinointia voi hyödyntää, että sekin voi olla sitten se kiva tapa, että jos vaikka sipuli itsessään, sipuli raakana saattaa olla semmoinen, että harva meistä sitä nyt leivän päällä viipaloi, mutta sitten kun se marinoi sitä käytännössä sillä lailla, että etikkaa ja öljyä vähän ja sitten kenties pikkusen mausteita, pikkusen suolaa ja sitten sokeria ja antaa sen siinä hautua jonkun tunnin, ehkä yön ylikin, niin siitä tulee tosi, tosi hyvä lisäke. Onko tämä marinointi myös sitten keino saada semmoisiin kasviksi, jotka maistuu aika neutraalilta tai mauttomilta, niin sitten lisää makua? On kyllä joo, että monet kasvikset, jos ajatellaan vaikka kesäkurpitsa, munakoiso on myöskin semmoisia, jotka on aika mietoja. Monet sienetkin, vaikka herkkusieni, niin on kyllä sellaisenaan kohtuullisen miedon makuinen, niin niihin voi myöskin sit saada sitä makua tämän marinoimalla. Ja voi toki laittaa jotakin yrttejäkin, chiliä, ihan mitä oikeastaan vaan, mikä se oma makuesti sitten kertoo, niin sit monella tavalla voi maustaa sitä lientä. Ja tavallaan se, että kun maistelee useamman kerran, niin siihen voi maku jopa tottuakin. Mutta sitten käy niin, että kaikista ei sit oikeasti rupeakaan tykkäämään. Ei. Ja se on ihan luonnollista totta kai, että ei kaikista kasviksista tarvitse tykätä. Että kasviksia tosiaan on kymmeniä ja satoja kenties erilaisia. Niin jos nyt siitä yhdestä on se sitten kesäkurpitsa tai paprika, jos et siitä pidä, niin sitten mikä ettei sitten syötä jotakin muuta. Et vaihtoehtoja löytyy. Joo, kyllä vaihtoehtoja löytyy, mutta totta kai se totuttelu, mitä tässä jo mainittiin, niin se on se yksi hyvä keino, että ei sitä roomaakaan rakennettu päivässä, niin ei siitä välttämättä parsakaalistakaan tarvitse ruveta tykkäämään yhdessä päivässä, vaan nyt vähitellen siitä ajan kanssa antaa itselleen aikaa siihen muutokseen. Ja kun mennään näissä makuasioista vähän pidemmälle, niin yrtit on tietysti semmoinen aika luonteva osa ja luonteva semmoinen makutekijä ja maun tuoja erilaisiin ruokiin. Ja tuoreet yrtit on semmoisia, mitä meilläkin tässä pöydällä on nyt vähän näkyvillä, niin ne on semmoisia tosi mahtavia maunantajia, mutta myöskin ne tuo hyvää ulkonäköä ruokaan. Eli monet sitten, varsinkin ehkä vähän juhlatemmissa tilanteissa, niin on kiva sitten vähän koristella ruokia tuollaisilla tuoreilla yrteillä, että niistä saa sitten niin kuin ehkä asteen verran herkullisemman näköisiä vielä. Mutta toki yhtä lailla kuivatut yrtit on ihan käteviä, ehkä ennen kaikkea siinä arkisessa ruoanvalmistuksessa, ja silloin, jos ei nyt ihan kauhean aktiivisesti yrttejä käytä, niin voi olla, että ne kuivatut on sitten se oma tapa. Ja näiden käyttö on hiukan erilaista, että ensinnäkin käyttömäärä on erilainen riippuen siitä, että käyttääkö kuivattuja vai tuoreita yrttejä. Että kuivattuja yrttejä, että niissä se kosteus on poistettu, niin tietysti makukin on tiivistynyt ja niitä riittää semmoinen suurin piirtein 1/3 tuoreiden yrttien määrään verrattuna. Ja myöskin se käyttötapa on hiukan erilainen, että noita tuoreita yrttejä kannattaa usein lisätä vasta siinä aika ruoanvalmistuksen loppuvaiheessa, että se maku saattaa sitten
siinä jonkun verran laimentua. On kuullut jopa siitä, että saattaa tulla pikkasen heinänmakuiseksi se keitos, jos siellä sitten oikein pitkän ajan hauduttelee näitä erilaisia tuoreita yrttejä. Mutta toki senkin nekin makuasioita, että niitä voi itse kokeilla, että mikä sitten omaan maku sopii parhaiten. Miten pitääkö nämä yrtit niin kuin pestä ennen käyttöä ja miten voiko noita varsia esimerkiksi käyttää? No hyvin voi käyttää varsiakin, varsinkin kun tässä meillä taitaa olla meirami pöydällä, ja tässä on hyvin tämmöiset hennot, oksat, tai mitä nämä nyt on, oksia, varsia, niin näitä pystyy hyvin hienontamaan joko saksilla tai veitsellä leikkuulaudalla, niin hyvin sinne mukaan, että niitä ei tarvitse yksittäin näitä lehtiä alkaa nyppiä tästä kasvista, että siinä olisi niin kuin melkoinen homma vaan, että ottaa vaan siitä jonkinlaisen nipun, leikkaa saksilla ja sitten ei muuta kuin pilkkomaan ja lisäämään ruokaa. Että monet semmoiset vähän puuvartisemmat, vaikka rosmariini saattaa olla semmoinen, siinä saattaa olla aika paksut semmoiset puuvartiset ne oksat, että ne ei ehkä nyt sitten ole niin kauhean mukavia siellä ruoassa, että ne saattaa tuntua kovilta, mutta että semmoiset hennot rosmariinioksatkin esimerkiksi nyt sitten ihan hyvin voi pilkkoa. Ja se, että mitä yrttejä nyt sitten käyttää missäkin ruoassa, niin sekin on totta kai makuasia, että joitakin ehkä semmoisia tunnettuja makupareja on, tai semmoisia tiettyjä yrttejä, mitkä sopii erityisen hyvin. Esimerkiksi liharuokiin toi rosmariini ja timjami on semmoisia tosi hyviä ja paljon käytettyjä. Ja kalaruissa totta kai tilli on varmasti meille useimmille tuttua, että onko kalakeittoa ilman tilliä olemassakaan, en tiedä. Ja yhtä lailla timjami on se niin kuin kalaruuan hyvä makupari. Basilikaa ei kannata unohtaa. Esimerkiksi pestokastikkeella maustettu lohi on tosi hyvän makusta ja siinä tietysti se basilika on aika voimakas. Ja yrtit sopii myöskin hyvin leivontaan, jälkiruokiin, että ei kannata unohtaa niitä sitäkään puolta, että niin hyvin monella tavalla niitä voi käyttää ja näiltä valmistajien sivuilta, yrttien viljelijöiden sivuilta niin löytyy paljon myös hyviä vinkkejä ja kiinnostavia reseptejä. Miten jos kaupasta sitten ostaa semmoisen yrttipussissahan aika usein on, mutta myös semmoisessa ruukussa, niin miten sen elinikää voi kotona sitten pidentää? No ainakin se, että muistaa kastella. Niin, eli kannattaa laittaa johonkin kippoon. Kyllä joo, mä itse laitan usein juomalasiin, jossa sitten sinne lisäilen pikkuhiljaa vettä, kun näyttää, että se sitten on saanut kylläkseen sitä juotavaa. Että varsinkin basilika on melkoinen juoppo, että sitä saa olla melkein joka päivä kastelemassa. Monet muutkin, ja sitten yrtit vähän kanssa vaihtelee sen mukaan, että osa viihtyy huoneenlämmössä, osa viihtyy sitten jääkaapissa. Mutta niistäkin sitten kannattaa tarkistaa siitä, jos ei paketista löydy tietoa, niin sitten verkkosivuilta, että missä ne kannattaisi sitten pitää, ettei nyt mene heti huonoksi. Ja joskus tietysti käy niinkin, että noita yrttejä jää, että kaikki ei tule ihan hyödynnettyä. Niitähän voi sitten käyttää monella tavalla, että osa ihan kuivaa ottaa tuosta leikkaa oksia ja laittaa kuivumaan johonkin keittiönurkkaan ja sitten hyödyntää niitä kuivattuna. Niitä voi yhtä lailla pakastaa, voi silputa saksilla ja sitten laittaa pieneen pakastepussiin ja sieltä ottaa sitten sen mukaan, kun tarvii. Mutta kiinnostava tapa on myöskin tehdä itse tämmöisiä yrttiöljykuutioita, eli laittaa sitä yrttisilppua jääpalamuottiin, sitten lisätä sinne vähän öljyä ja laittaa pakkaseen. Ja sitten näitä pakastettuja kuutioita voi vaikka käyttää perunamuussin maustamiseen tai voi käyttää leipätaikinaan tai miksei johonkin paistamiseen yhtä lailla. Ne on sitten hyviä tämmöisiä omia mausteita voi myöskin tehdä. Sosekeittoihin ja vastaaviin. Niin, joo, ilman muuta. Sosekeitos tosi hyvä varmasti. Joo. Sitten mennään tähän hintapuoleen. Eli hinnasta tosiaan aika usein kuulee mainintoja, että minkä takia kasviksia nyt ei niin paljon tule käytettyä, että ne tuntuu aika lailla kalliilta. Ja tässä sitten vähän näkökulmia tähän hinta-asiaan ja miten ehkä sitä kallista hintaa voisi ehkä jotenkin selättääkin. Ja yksi tapa ainakin löytää edullisempia kasviksia on hyödyntää tätä satokausiajattelua. Et silloin kun satokausi on aina parhaimmillaan, kaikki nämä kasvikset, hedelmät, marjat on sesongissa, niin silloin niiden hinta ja varsinkin se maku on just kohdallaan. Se on kaikkein parhaimmillaan. Ja tämän satokausiajattelun sanansaattajanhan on toiminut satokausikalenteri jo usean vuoden ajan. Ja se satokausikalenterikin syntyi oikeastaan vähän hassusti. Tämmöinen henkilö kuin Samuli Karjula ja hänen lähipiirinsä sitten oli ottanut itse tavoitteekseen, että he haluaa lisätä omaa kasvisten käyttöönsä. Että he oli huomannut, että siinä omassa arjessa tulee käytettyä aika vähän, aika harvoja kasviksia loppujen lopuksi. Että siellä on ne tomaatit, kurkut, salaatit, banaanit, omenat, ehkä sipulia. Ja joitakin muutamia muita, mutta se tuppaa jäämään usein se oma kasvisten kasvis,
valikoima aika niin kuin kapeeseen. Ja sitten heidänkin perheensä halusi alkaa lisätä kasvisten käyttöä. Ja aluksi tapahtui aika lailla summan mutikassa, että he osti kaupasta kasviksia ja hedelmiä ja kokeili niitä. Ja joskus saattoi käydä niinkin, että se ei oikein maistunut hyvältä. Ja sitten varsinkin sitten, jos joku hedelmäkin maksaa pikkusen enemmän ja sitten jos se maistuu ihan kamalalta, niin eihän se, niin kuin se fiilis ei ole kauhean hyvä, mikä siitä kokeilusta jää. Ja silloin hän sitten Samuli Karjola päätti, että hän alkaa kerätä tietoa erilaisten kasvisten niin kuin satokausista, että milloinkaan ne on kaikkein parhaimman makuisia. Ja siitä sitten muodostui aluksi Excel-tiedosto ja pikkuhiljaa sitten tuli kalenterin muotoon tämä tieto näistä satukausista ja sitä sitten alettiin myydä se seinäkalenterina. Että tämmöisestä jännästä oivalluksesta se on lähtenyt. Ja nykyään tämmöisen satokausikalenterin voi sitten tilata ilmeisesti vuosittain tämän julkaista. Kyllä vaan, että se paperikalenteri, mikä silloin 2012-2013 niillä tienoilla on se ensimmäinen julkaistu, niin se on edelleenkin voimassa oleva tuote, että niitä pystyy tilaamaan hyvin ja hyödyntämään sitä paperikalenteria. Ja sieltä löytyy, paitsi että aina ne kuukauden sesongissa olevat kasvikset, sieltä on hyvää tietoa ja tietoa kasvisten taustoista ja käytöstä ja niin edelleen. Paljon on säilytys- ja käsittelyvinkkejä muun muassa niiden kasvisten suhteen, että ei tarvitse jäädä sormisuussa pohtimaan, että mihin mä nyt tätä ja tätäkin sitten käyttäisin, vaan että siinä niin se kalenteri auttaa asiassa eteenpäin. Kalenterista löytyy myöskin esimerkiksi villiyrttitietoutta ja kaloistakin tietoa, että kaloillakin on tietyt ikään kuin satokaudet, milloin niitä kannattaa pyydystää, niin on siinä kalenteriin otettu mukaan. Kalenterin ohella sitten, jos sitä ei ole mahdollisuutta hankkia, niin myöskin verkkosivut on tosi hyvät, satokausikalenterin verkkosivut. Et sieltä löytyy aina ajankohtaista tietoa kuukauden kasviksista ja niiden kasvisten käytöstä. Ja samoin, jos sosiaalista mediaa hyödyntää, niin heidän verkkosivut tai verkkosivujen ohella Instagram ja Facebook-tilit on semmoisia hyviä tietolähteitä. Et sieltä voi aina sitten katsoa ne viimeisimmät vinkit. Sitten vähän myöskin muita näkökulmia tähän hinta-asiaan, eli totta kai tietyllä tavalla se kalleus on aika suhteellista, että jos miettii ihan erilaisten raaka-aineiden kilohintoja, niin kyllähän sitten aika usein kasvisten kilohinta on huomattavasti edullisempi kuin vaikka lihassa ja kalassa. Ja koska sitten näin on, niin kasviksilla, kun käyttää niitä reilusti ruoasta, niin voi itse asiassa aika lailla tasata sitä ruoan hintaa. Että se, että saa sen tietyn määrän sitä ruokaa, niin käyttämällä paljon kasviksia ja sitten vastaavasti sitä lihaa tarvitaan ehkä vähemmän tai kalaa tarvitaan vähemmän, niin sehän sitten se kokonaisuus on edullisempaa, tai siitä tulee edullisempi. Että se voi olla myöskin sitten yksi keino hallita niitä ruokakuluja. Ihan kuin tavallaan ne juurekset on sitten vielä niin kuin edullisimpia näistä kasviksista. Kyllä vaan, joo. Että kasviksillakin tosiaan sitä hintavaihtelua on aika paljon, että sitten totta kai vähän oman kukkaron mukaan, mikä se tilanne on, niin sitten kannattaa valita niitä kasviksia. Että jos tuntuu, että just sillä hetkellä ei ole mahdollisuutta ostaa vaikka jotakin vähän erikoisempaa tomaattilaatua tai sipulia, niin aivan hyvin voi käyttää niitä tavallisempia. Että vähän niin kuin sitten pelata sen mukaan. Ja samoin just, että juureksia voi vaihtaa toiseen tai vihanneksia voi vaihtaa toiseen. Että sen tilanteen mukaan. Tai sitten sen, että mitä sitten sattuu jääkaapista löytymäänkin. Että jos siellä on 3 paprikaa, niin totta kai siellä kannattaa hyödyntää, eikä sitten kaupasta vaikka ostaa kesäkurpitsaa, mitä se ruoka vaatii. Ja hävikin välttäminen on myös tässä kustannuksissa yksi sellainen aika olennainen asia. Eli että ostetaan, tai olisi hyvä periaate olisi se, että ostetaan siihen tarpeeseen. Eli mitä nyt sitten aina kunnakin päivänä tai kunnakin viikkona tarvitaan. Mulla itsellä on välillä vähän semmoinen huono tapa, että ostella tarjouksesta kasviksia. Ei yhtään huono tapa. No oikeasti. Ei tavallaan joo, mitä se nyt ottaa, mutta kuitenkin, että ostan enemmän kuin oikeasti tarviin. Että ikään vähän ehkä sokaistuu siitä hinnasta, että nyt kun saa tätä kesäkurpitsaa tai saa tätä paprikaa nyt näin edullisesti, niin sitä vaan ostaa reilusti ja sitten huomaa pari viikon päästä, että oho, en ole käyttänyt puoliakaan ja nyt ne nahistuu tai nyt ne alkaa jo kohta homehtua ja niin edelleen. Mutta sitten mä oon itse ratkaissut silleen, että en
en heitä mitään roskiin, vaan sitten mä pakastan. Että jos tiedän, että ei tule käytettyä eikä tule lähipäivinäkään käytettyä, niin sitten mä pilkon ne ja laitan pakkaseen annospusseihin tai johonkin rasiaan ja käytän sitten johonkin lämpimiin ruokiin myöhemmin. Se on ihan pilkkaminen. Pilkkaminen riittää, ei tarvitse niinku kiehauttaa tai muuta. No se vähän vaihtelee, että toiset kasvikset voi niinku ihan semmoisenaan pakastaa. Mm-hmm. Esimerkiksi paprika on just semmoinen, mutta että osa sit vaatii sitä ryöppäystä, että siellä se entsyymitoiminta sitten lakkaa ja ne säilyy, se rakenne säilyy vähän parempana. No, mutta rehellisyyden nimissä on välillä lanttupalojakin sitten pakastanut ilman, että on lähtenyt ryöppäämään, että jo välillä vähän laiskottaa, eikä ihan on edelleen hengissä, että ei se nyt ole mikään välttämättömyys, mutta toki se rakenne säilyy parempana, jos viittii sen ryöppäyksen tehdä. Ja tosiaan sitten myöskin ne yli-ikäiset kasvikset, välillä sattuu porkkanakin kasvamaan karvaa siellä jääkaapissa tai jotakin muuta hassua sattuu. Niin, ei hometta kuitenkaan, no vaan itää. Ei itää ennemmin. Niin, sitten ei niitäkään tarvitse pois tietenkään heitä. Tai nahistuu, että on semmoisia, jo alkaa olla niin veteliä, että ne panna pasaa kuorittuakaan. Niin nekin on silti kuitenkin ihan käyttökelpoisia. Että varsinkin keitot, sosekeitot on yksi tosi ihana kasvisten hautausmaa. Sitten kun alkaa olla just niitä viittavaille niin ylikypsiä tai sitten jo vähän sen ylikin olevia kasviksia, niin sinne vaan soppakattilaa ja keitä hetken aikaa ja sitten soseeksi. Ja lopputulos on oikein hyvä. Se on lohduttavaa. Kyllä joo. Ei tarvitse heittää roskiin. Ei tarvitse heittää mitään roskiin. Ja toki sitten voi kokeilla raastaakin kasviksia, jolloin sitä raasteen käyttö voi olla moninaisempaa, että käyttää leipomiseen ja moneen muuhun, laittaa kastikkeiden joukkoon ja muuhun, mutta saattaa olla, että semmoisten aika vetelien kasvisten raastaminen on jo pikkusen hankalampaa, että semmoinen, no, aina tilanteen mukaan kannattaa mennä ja voi kokeilla monenlaista. Pakasteetkin on tässä hintakysymyksessä yksi ratkaisu, tai ne voi olla yksi ratkaisu, että varsinkin silloin, jos se satokausi ei ole just päällä, niin kasvikset saattaa olla aika arvokkaita. Vaikka sydäntalvella kukkakaalia, jos tarvitaan johonkin reseptiin, niin se saattaa se kilohinta olla aika korkea. Silloin pakastettu kukkakaali saattaa olla se tapa sitten vähentää niitä kustannuksia. Et nekin pakasteet kannattaa pitää mielessä sitten myöskin tämän hinnan näkökulmasta. Sitten päästään näihin vinkkeihin, miten sitten oikeasti voidaan, jos arki tuntuu semmoiselta vähän ehkä työläältä, niin miten sitten niitä kasviksia, kasvisten käyttöä voitaisiin jotenkin helpottaa. Ja pakastekasviksista äsken jo hiukan aloitettiinkin, mutta nyt niistä sitten vähän enemmän, monisanaisemmin. Ja näiden tuoreiden kasvisten arvostushan on tosi suurta, että monet sitten preferoi niitä. Ja ehkä vähän näitä pakastettuja kasviksia saatetaan ajatella, että ne olisi ehkä jotenkin vähän arvoisempia, tai niissä ei ehkä ole ravintoarvot tallella yhtä hyvin kuin tuoreissa. Mutta itse asiassa asia ei ole ollenkaan niin, vaan nämä pakastetut kasvikset, niin monet on hyvinkin tuoreen verosia, ja niissä saattaa olla ihan täysin samat ravintoarvot kuin niissä ihan tuoreissa kasviksissa, niin saattaa olla jopa paremmat ne ravintoarvot. Että monissa kasviksissa, mitkä on ollut varastossa vaikka koko talven, niin silloin kun mennään sinne sydäntalveen ja kevättä kohti, niin sitten voi olla, että niissä ne ravintoarvot on päässyt jo laskemaan, mutta että pakastetuissa ne on edelleenkin ihan hyvällä tasolla. Ja se, että miksi nuo pakastetut kasvikset on hyvinkin tuoreen verosia, niin taustalla on se, että silloin kun ne poimitaan sieltä pellolta esimerkiksi tai otetaan maan alta, niin ne hyvinkin nopeasti sitten käsitellään, ne pestään ja kuoritaan ja palotellaan ja hyvin nopeasti kypsennetään ja saman tien jäähdytetään ja sitten pakastetaan, jolloin se prosessi on niin nopea, että esimerkiksi pakasteherne pakastetaan parissa sekunnissa, niin ei siinä sitten paljon jää ihmettelylle aikaa ja sitten rakenne säilyy sitten semmoisessa nopeassa prosessissa tosi hyvänä. Joo, se helpottaa paljon. Kyllä. Ja tosiaan pakasteilla pystyy sitä arkea helpottamaan hyvin monella tavalla. Ja ennen kaikkea, että ei tarvitse pestä, ei tarvitse kuoria, ei tarvitse pilkkoa. Et varsinkin jos tulee illalla töistä kotiin ja lapset on nälkäisiä, niin se voi olla hyvinkin helpottava tieto, että sen kun avaa keittojuuresta pussia ja pikkusen laittaa perunaakin vaikka pakasten muodossa, niin aika nopeasti sitten saa sitä sapuskaa sekä isompien että pienten nälkäisien. Nälkäisten nenä eteen.
Toisaalta kasvikset voi olla myöskin se keino vähentää sitä hävikkiä, että aika helposti sitten just saattaa olla niin, että varsinkin jos on pieni talous tai vaikka olisi isompikin talous, niin sitten kun tulee ostaneeksi erilaisia kasviksia ja niitä jos ei nyt ihan heti käytä, vaan että ne jää sitten sinne odottelemaan parempaa päivää, niin sitten saattaa ollakin, että ne ei ole enää niin kuin semmoisia kovin houkuttelevia. Ja jos ei innostu semmoisten pikkusen ryppysten tai pikkusen itäneiden kasvisten käytöstä, niin sitten helposti ne tulee heitettyä roskiin. Ja sehän on tietysti sitten ei ole mikään kovin hyvä asia. Siinä menee rahaa hukkaan ja eikä se nyt ympäristöllekään ole niin kovin hyvä asia. Hinta äsken jo vähän sivuttiinkin, eli ne saattaa olla sitten joskus myöskin niitä vähän edullisempia. Saatavuus on hyvä läpi vuoden. Ja voi jopa olla, että kotimaisia kasviksia saa läpi vuoden. Et esimerkiksi kotimaisia herneitä niin muuten talvisydämenä niin ei oikein kaupasta löydy, mutta pakasten muodossa niin niitä saa hyvinkin. Ne kypsyy nopeasti, että näitä pakasteita, kun niitä hiukan esikeitetään, esikypsennetään, niin se on sitten aika nopeasti, ne on sitten siinä lautaselle laittokunnossa. Pakasteiden avulla kasvisvalikoimaa voisi myöskin monipuolistaa. Eli varsinkin käyttämällä noita erilaisia sekoituksia, niin niissä sit saa kerralla monenlaisia värejä. Ja samoin jos haluaa kokeilla uusia makuja, uusia tuotteita, niin pakasteiden avulla se voi olla helppoa. Ei tarvitse ostaa välttämättä koko kasvista, vaan voi ostaa vaikka joku sellaisen sekoituksen, missä on pikkusen jotakin semmoista itselle vieraampaa ja sitä kautta sitten opetella siihen makuun. Pakasteet on tosiaan myöskin sitten hyviä, että jos ne tuoreet kasvikset ei sovi, niistä tulee mahanpuruja tai mitä tahansa sitten oireita, niin sitten, tai että salaatti ei maistu. Että kaikki ei oikein välttämättä ole niiden tuoreiden kasvisten isoja faneja, niin sitten nämä kypsät on oikein hyvä vaihtoehto. Ja pakasteita voi valmistaa ruuaksi hyvinkin monella tavalla. Tässä nyt on muutamia valmistusmenetelmiä. Eli oikeastaan ihan niin kuin mitä tahansa ruoka-aineita, niin pahtaa, grillata, uunissa, grillissä, ihan miten vaan. Toki sulattaminen ja sellaisenaan käyttö on kans niin kuin hyvin, hyvin tavallista. Ruokien höystäminen kasvispitoisemmaksi, niin se on hyvin, hyvin käytetty tapa lisäkkeenä eri tavoilla. Myöskin käytetään. Ja toki niillä voi myöskin maustaa. Ja tässä nyt on vähän sitten näitä kasvisesimerkkejä, että minkälaista valikoimaa sitä kaupasta oikein löytyy, että monelta valmistajalta ja monen tyyppisiä tuotteita kaupoissa on. Ja ensin näistä lisäkkeistä, että nämä on ehkä voisin kuvitella, että aika lailla sellainen tyypillisin tapa hyödyntää kasviksia on nimenomaan keittää lisäkkeeksi, keittää siihen lihapullien ja perunamuussin kylkeen esimerkiksi tai jotain muuta. Ja näitä lisäkkeitä on paljon erilaisia sekoituksia, mitkä on käteviä tosiaan, siinä saadaan sitten niitä useampaa väriä lautaselle, mutta totta kai sitten myöskin näitä yhden tuotteen kasviksia löytyy tosi paljon. Uunijuurekset on yksi ehkä semmoinen tällä hetkellä aika tyypillinen lisäke, mistä pidetään paljon, ja meidän Sydänmerkinkin verkkosivuilta noin uunijuuresten resepti on kaikkein haetuimpien joukossa. Ja niitä semmoista uunijuuresten tekemiseenkin, jos ei jaksa itse ruveta porkkanoita ja parsakaalia pilkkomaan ja kuorimaan muita juureksia, niin niitä voi sitten ostaa tämmöisenä jo valmiiksi käsiteltyinä pakkauksina ja sitten hyödyntää, heittää uunipellille ja kohta hetken päästä ne on sitten valmiita. Lisäkkeet vähän jatkuu. Osa lisäkkeistä, kasvislisäkkeistä, mitä löytyy, niin on myöskin tämmöisiä valmiiksi maustettuja. Ja sen, että onko ne mausteet valmiina vai ei, niin ne kannattaa lukea sieltä pakkausselosteesta, että näkee, että onko siellä jo suola ja pippuri ja muut mausteet, ehkä yrtit mukana, eli ettei sitten vahingossa sit tuplasuolaa tai lisää niin kuin liikaa niitä makuja, jolloin siitä tulee ehkä vähän sekavan ja semmoisen liiankin mausteisen makunen siitä lisäkkeestä. Ja paljon. Se näkyy sieltä pakkauksesta ilmeisesti kaikki ne raaka-aineet, mitä siinä on. Joo, käytetty. Lukee, että siellä on ainesosaluettelo, mistä voisi tarkistaa, että onko siellä jo mausteet valmiina vai onko se sekoitus ihan maustamaton. Ja tänä päivänä on tullut paljon myöskin tämmöisiä sekoituksia, mistä löytyy sitten vaikka riisi tai löytyy kvinoaa mukana. Eli siellä on jo sitten se on jo hyvin lähellä sitä valmista ateriaa, että
mahdollisesti lisäät sinne vähän kasvispyöryköitä tai lihapullia tai jotakin valmispihviä ja siinä on sitten koko ateria jo valmiina. No sitten tämmöisiä ihan sulattamisen jälkeen käyttövalmiita toki löytyy ja ennen kaikkea ehkä tältä marjahedelmäosastolta. Marjoista ehkä kannattaa semmoinen asia sanoa, että jos marjoja ei halua kuumentaa, ei halua niitä millään lailla kypsentää, niin sitten kannattaa valita kotimaisia tuotteita. Että aina näissä ulkomaisissa pakastemarjoissa niin on semmoinen noroviruksen vaara, ja jos ei halua sitten tämmöistä ikävää vatsatautia kontolleen, niin on niin kuin kaikkein nämä ulkolaiset marjat kannattaa sitten mieluiten parin minuutin ajan keittää. Sitten löytyy näitä myöskin monen tyyppistä höystöä, miten siitä omasta keitosta tai kiusauksesta tekee helposti kasvispitoisemman. Et löytyy suikaletta ja kuutiota ja montaa muuta kasvistakin hyvin monessa muodossa. Ja nämä on hyvin käyttökelpoisia. Mä itse käytän paljon keittojuureksia ja kasvissuikaleita, kun laiskottaa eikä jaksa sitten ostaa kaupasta kaikkea mahdollista juuresta, niin sitten näiden avulla tosi helposti saa niitä kasviksia, vaikka jos tekee jotakin kiusausta. Niin, että saa sitten siihen perunasipulisekoituksen kylkeen samankokoista kasvispalaa, niin juuresuikaleet on tosi hyvä tapa siinä. Mausteista tässä pari esimerkkiä, eli erilaisia yrttejä löytyy valmiiksi pakastettuna, valkosipulimurskaa on kans, chiliä, eli jos niitäkin käyttää vaikka silloin tällöin, eikä oikein viiti ostaa sinne jääkaappiin nahistumaan tai pöydälle homehtumaan sitten näitä isoja määriä niin tuoreina näitä erityyppisiä mausteita, niin sitten tämä napakasteet on oikein hyvä vaihtoehto. Eli paljon löytyy niin kuin hernemaissipaprikan ja keittojuurista lisäksi, mihin olen tottunut kyllä parikymmentä vuotta sitten, joka valikoima oli ehkä siinä. Niin, näinhän se on ollut. Hirveän paljon on tosi paljon. Ja pakasteosastolla, jos käy varsinkin isossa marketissa, niin siellä on tosiaan hyllytolkulla niitä sitä tavaraa, että on kasviksia, on perunapakasteita, on marjapakasteita, hedelmäpakasteita, että siellä on niin tuntuu, että taivas on rajana, että monenlaista sekoitusta ja tietysti niitä ihan yksilöllisestikin pakattuja erilaatuisia tuotteita löytyy. Tässä vielä muutamia tämmöisiä vinkkejä näihin erilaisiin arjen tilanteisiin, mitenkä sitten tätä kasvisten käyttöä voi helpottaa. Ja totta kai on sitten perheessä lapsia tai pelkästään aikuisia, niin samat vinkit sopii oikeastaan monenlaisiin tilanteisiin. Napostelukasvikset on yksi semmoinen keino, mitenkä varsinkin lasten kasvisten käyttöä on helppo lisätä. Aika monissa perheissä niin kuin vanhemmat tekee paljonkin työtä sen eteen, että lapset sitten ottaisivat ne kasvikset omakseen. Ja tämmöinen napostelukasvis voi olla sitten se yksi keino, että silloin vaikka kun odotellaan, että se ruoka lämpenee tai ruoka valmistuu, niin voidaan siinä sitten rouskuttaa vähän porkkanaa ja paprikasuikaletta ja mikä nyt sitten kellekin maistuu ja täyttää sitä vatsaa jo hieman. Että ruoan valmistus kannattaa aloittaa sillä, että ottaa porkkana ja kuoria sellaisen tai muutaman sellaisen niin, aivan. Jakaa kaikille nälkäisille. Näin on ja halutessaan, jos on mahdollista, niin lapsen voi ottaa mukaankin siihen pilkkomiseen, jos siihen on aikaa. Ja yhtä lailla sitten, jos tuntuu, että aina ollaan kiukkuisia ja väsyneitä, kun tullaan kotiin, niin voihan se pilkkomisen tehdä edellisenä iltana ja laittaa sitten kasvispalat jääkaappiin, vaikka johonkin rastiaan tai vesiastiaan, niin ne on sitten seuraavana päivänä, kun tullaan kotiin, niin ne on sitten heti siinä käden ulottuvilla, ei tarvitse kenenkään sitten sitä nälkäkiukkua potea siinä kovin pitkään. Ja yksi tapa myöskin pitää huoli siitä, että lapset tulee syöneeksi kasviksia, on se, että tarjotaan ne kasvikset sektoreittain, eli ei sekoiteta niitä valmiiksi. Varsinkin monet salaatit tuppaa olemaan semmoisia, että ne ei muksuille maistu, että kun siellä heidän on vaikea erottaa, että missä nyt alkaa se tomaatti ja missä loppuu kurkku ja niin edelleen, että se sitten tekee ehkä siitä kokonaisuudesta jotenkin luontaa työntävän ja helposti sitten koko kasvis jää syömättä tai kasvisannos. Se, että ei sekoiteta valmiiksi, vaan että laitetaan yhteen kuppiin vaikka tomaattipaloja, toiseen kuppiin kurkkua ja kolmanteen paprikaa ja niin edelleen, niin sitten siitä jokainen voi napsia sitä, mikä maistuu hyvälle. Ja jos haluaa lisää vinkkejä siitä, että miten ne kasvikset sinne lapsille maistuisi, niin kannattaa tutustua tuohon neuvokas perhesivustoihin.
sivustoon, että sieltä löytyy paljon esimerkiksi kasvistaidetta, että miten voidaan kasviksista muotoilla erilaisia eläimiä tai miten voi leivistä voidaan kasvisten avulla tehdä erityisen houkuttelevia ja muitakin vinkkejä siihen sitten siihen kasvisten käytön lisäämiseen. Ja yhtä lailla on sitten lapsi tai aikuinen, niin se periaate, että kannattaa pitää mielessä, että lapsi syö, mistä pitää, ja siitä pidetään, mikä on tuttua, ja tutuksi tulee, mikä on tarjolla. Et sitä sitkeyttähän se vaatii. Välillä voi olla vähän kyllästyttää, jos sitten mikään ei maistu ja kaikki menee roskiin. Niin. Mutta että se sitkeys on sitten, mikä ajan myötä palkitaan. Kasviksista myöskin kannattaa muistaa, mitä pakasteiden ohella löytyy myöskin paljon muita tämmöisiä valmistuotteita, mitä sitten voi hyödyntää, minkä avulla sitten kasvis sitten määrää voidaan lisätä siinä ruokavaliossa. Että löytyy paljon erilaisia soseita, välipalaan napostelutuotteita. Löytyy myöskin sieltä heavy-osastolta tämmöisiä ei-pakastettuja wokkivihanneksia, keittojuureksia, mitä hyödyntää. Juuresoseet, eli tuo kuva, mikä on siinä heti alhaalla oikeassa reunassa, niin ne on tosi käteviä ja monelle tuttujan joululaatikoista, mutta yhtä lailla niitä voi käyttää vaikka leivonnassa. Tuommoisesta juuresose-tuupista niin teet sosekeitonkin tosi nopeasti, että puristetaan vaan kasvissose kattilaan ja perään pikkusen vettä ja sitten kuumaksi, ja se on aika lailla siinä valmiina. Mm. Että semmoista hyvinkin pikaruokaa niistä saa tehtyä. Niin, ja näköjään kannattaa vierailla myös lastenruoka hyllyllä. Kyllä, joo. Näin on, että myöskin ne lastenruokasoseet, ne lasipurkissa olevat tai sitten semmoiset tuubit, niin ne on kanssa tosi hyviä vaikka ihan aikuisillekin. Että vaikka välipalaksi, jos haluaa ottaa töihin mukaan tai opiskelemaan. Puuron päälle, joo. Ja ne säilyy huoneen lämmöstä, että ne ei haittaa vaikka koko päivänkin kassassa kulkee. Niin se on kanssa ihan hyvin näppärää. Sitten päästään tänne ruoanvalmistukseen. Eli mitenkä sitten käytännössä onnistua niissä kasvisten lisäämisessä, jos se asialle on itselle vieraampi, tai sitten haluaa vaan niitä uusia vinkkejä, että on niin kyllästynyt niihin omiin keinoihin, vaan että nyt tarvitaan jotakin vähän uutta ajatusta. Ja ruokaohjeitahan on maailma pullollaan, joka ikinen lehti suurin piirtein ja verkkosivusto, niin löytyy ruokaohjeita. Ja myöskin meillä Sydänmerkissä on paljon hyviä, siellä on yli 500 ruokaohjetta. Ja niihin nyt olette tässä esityksen myötä päässyt vähän tutustumaan, miltä ne oikein näyttää. Ja siellä kannattaa sitten myöskin käydä paikan päällä katsomassa, että reseptejä on hyvinkin monenlaisia. Että niissä on tosiaan kasviksia paljon käytetty, mutta hyvä on myöskin se, että niissä on ihan kohtuudella rasvaa, kohtuudella energiaa sitä myöten. Sitä kovaa rasvaa, haitallista kovaa rasvaa ei ole paljon, suolaa, sokeriakin on kohtuudella. Eli ne niin monella tavalla sitten on meidän terveydelle hyväksi. Ja reseptiähän löytyy, on sitten liharuokien ystävä, kaloruokien ystävä, kasvissyöjä, vegaaneillekin, jos haluaa vegaanista ruokavaliota noudattaa, niin löytyy aika montakin ruokaohjetta. Ja on arkisempiin tilanteisiin ja juhlavampiin, että kaikkeen maasta taivaaseen oikeastaan. Ja toki sitten, jos ei Sydänmerkistä löydy semmoista itselle sopivaa tai että tarvii vielä ehkä vähän perinpohjaisempaa tietoa siihen ruoanvalmistukseen, niin kotitalouden oppikirjat on myös semmoisia aika perusteoksia, mistä voi lähteä liikkeelle. Ruokakurssiakin kannattaa hyödyntää, että Martat ja Maa kotitalousnaiset on esimerkiksi tahoja, jotka pitää perusruoanvalmistuksenkin kursseja ja myöskin niin kasvisruokien tai kasvisten käyttöön liittyviä ruokakursseja aika usein. Kun kasviksen lisäämisen ottaa tavoitteeksi, niin tosiaan ei välttämättä pyritä siihen, että jokaisen täytyisi olla kasvissyöjä, vaan että yhtä lailla voi olla tämmöinen sekaani, joka syö ihan kaikkea, mitä kaupasta löytyy. Mutta että se, että haluaa vaan sitä kasvisten määrää ehkä kasvattaa, ja voi olla, että sitten vastaavasti haluaa niin kuin ympäristösyistä vaikka vähän vähentää lihan käyttöä. Ja se, että mitenkä sitten käytännössä lähtee sitä niin miettimään niitä vaikka omia lempireseptejä uusiksi, niin yksi tapa voi olla ihan lautasmallin hyödyntäminen.
että lautasmallin tai aterian kokoaminen lautasmallin mukaan niin on monelle varmasti aika tuttu asia, että sinne pannaan puolet lautasesta kasviksia, mutta yhtä lailla samaa periaatetta voidaan noudattaa ruoanvalmistuksessa. Niin, että tavallaan niin kuin raaka-aineista puolet niin, on kasviksia. Kyllä, voi katsoa sille, että raaka-aineista puolet, tai vaikka jos ajattelet, miten paljon sinne laitetaan lihaa tai kalaa, niin että onkin vähintään tuplamäärä sitten kasviksia siihen, siinä rinnalla. Ja lisäksi totta kai sitten perunaa, jos perunaa haluaa käyttää, niin peruna tulee sitten vielä siihen kasvisten päälle. Mutta että tuommoinen tapa voi olla ihan näppärä. Ja muutenkin itsekin paljon käyn eri valmistajien verkkosivuilla, eri mediatalojen verkkosivuilla. Ja oikeastaan ikinä en ota mitään ruoka-aihetta semmoisena, vaan aina tulee vähän niin kuin tuunattua niitä itsekseen, että lisää sinne edes nyt jonkun porkkanan tai käyttää vähän sitten runsaamman määrän muita juureksia, vihanneksia, mitä milloinkin. Myöskin siellä lisäkkeissä voi sitä kasvisten määrää, lisäkkeiden avulla voi kasvisten määrää lisätä aika helposti. Ja tämmöisiä tuttuja aika paljon viime aikoina mediassa esiintyneitä tapoja on esimerkiksi kukkakaaliriisi. Eli sillä ei ole riisin kanssa käytännössä mitään tekemistä, vaan että se kukkakaali on hakattu, hienonnettu esimerkiksi tosi pieneksi silpuksi. Se on vähän niin kuin sitä riisimäistä ja se nopeasti vaan höyrytetään ja vaikka mikrossa voidaan höyryttää ihan parissa minuutissa ja sen jälkeen se on valmis lisäke. Kasvispakettia tekee helposti tai esimerkiksi perunan kuorimisveitsellä voi vaan tehdä niitä suikaleita, että ei tarvitse ostaa mitään höylää tai muuta semmoista. Tai juustohöylä varmaan. Juustohöylä käy kanssa, että mitä erityisruoka- tai tämmöisiä ruoanvalmistusvälineitä, pilkkumisvälineitäkin on olemassa, tämmöisiä höyliä ja muita, mutta että ei ne ole mitenkään välttämättömiä, että tämmöisillä arkisemmillakin välineillä hyvin pärjää. Perunan niin kuin ohella voidaan käyttää muussissa myöskin juureksia, että sinne peruna voi osittain tai kokonaankin korvata sitten palsternakka on yksi hyvä esimerkki, samoin vaikka porkkana. Ja yksi tapa sitten lisätä kasvisten käyttöä on se, että lisää kasvikset aika pienenä määränä, pieninä paloina tai vaikka raasteina. Eli saattaa olla, että jos vaikka se jonkun kasviksen suutuntuma ei ole niin kuin itselle kovin miellyttävä, että se tuntuu vaikka vähän niljakkaalta, esimerkiksi sienet ja munakoiso, kesäkurvit saattaa olla semmoisia, että se rakenne ei kaikkia miellytä, niin yksi tapa sitten hyödyntää niitä voi olla, että tekee vain hyvin pientä hakkelusta, joko raasteena tai sitten pientä kuutiota, jolloin ne sitten menee sinne ruoassa oikein hyvin. Niin varmaan joku tämmöinen suosikkiruoka kuin jauhelihakastike, niin voi olla semmoinen, että sinne saa ympättyä aika paljon kyllä vaan. Erilaista raastetta. Joo. Kyllä. Porkkana uppoo tosi hyvin, se ei edes värinä varsinkin, jos on tomaattipohjainen jauhelihakastike, niin se ei sieltä paljon erotu. Ja toki sieniä voi käyttää, jos sienten maku on muuten semmoinen, että se miellyttää, niin sieniä pystyy hyvin kans sinne hienontamaan. Leipomisessa totta kai kasvikset on kans ihan avainasemassa, että niitä voi monella tavalla käyttää siellä pohjataikinassa. Voi käyttää vaikka, jos tekee sämpylöitä, niin sinne nesteeksi voi käyttää kasvissoseita tai sitten täytteeksi yhtä lailla. Marja, tässä nyt on meillä kuvassa ihana pullapohjainen mustikkapiirakka, että tämmöiset erilaiset makeat leivonnaiset on varmasti oikeinkin tuttuja monelle, mutta yhtä lailla vaikka teet kinkkupiirakkaa tai teet mitä tahansa tämmöistä suolasta versiota, niin niihin kannattaa ne kasvikset ottaa mukaan. Porkkanakakko on varmaan aika semmoinen yleinen, että kaikki tietää sen, mutta sitten muitakin juureksia. Punajuurta on nähnyt ja kesäkurpitsa raasteita on kyllä varmaan sydänmerkkiohjeessa. On, sydänmerkkiohjeessakin löytyy kesäkurpitsa muffinsit esimerkiksi, ja sit sieltä löytyy sitten yhtä lailla punajuurikakku taitaa olla, kurpitsakakkukin löytyy, että monenlaisia semmoisia kakkuversioita, missä ne kasviksia on laitettu. Ja toki tosiaan, mistä oli aikaisemminkin puhetta, että näillä ruoanvalmistusmenetelmillä sit voi myöskin sitä vaihtelua saada sinne kasviksiin. Et välillä syö ne pahdettuna, välillä sitten soseena, välillä höyryttää, välillä keittää, milloin mitenkin, niin sitten siihenkin saa sit vaihtelua, jos tuntuu, että se salaatti vaan alkaa tulla korvista ulos, että mä en enää, ei sitä ei jaksa semmoisessa muodossa nauttia, niin sitten vähän vaihtelee niitä menetelmiä. Mutta sitten kun aina ei jaksa kokata, välillä vaan
laiskottaa tai muutenkaan voi olla, että ei oikein nyt se kokkaaminen ei ole se oma juttu. Se tulee vasta aika usein. Niin, kyllä vaan, että sitten valmisruuistakin löytyy tosi paljon hyviä vaihtoehtoja, hyviä kasvispitoisia vaihtoehtoja. Ja ennen kaikkea sitten, kun valitsee vielä tämmöisiä sydänmerkin omaavia vaihtoehtoja, niin sitten tietää, että ne on sitten myöskin terveellisempiä kuin muut vastaavat valmisruuat. Ja niitä on tosiaan, löytyy sieltä valmisruokaosasta hyllystä, mutta yhtä lailla sitten pakastealtaastakin hyvin, hyvin monen tyyppisiä tuotteita. Tässä vaiheessa voisi ottaa tuon kysymyksen, joka on tullut meille tässä luennon aikana. Mm. Anja kysyy, että miksi kasvispakasteisiin on lisätty suolaa? Mm. Hyvä kysymys. Mä luulen, että se on ihan makutekijä, että nehän ei vaadi sitä suolaa, että ne säilyisi, vaan että varmasti valmistajat sitten ajattelee, että sen suolan lisäämisellä saadaan sitten semmoisia käyttövalmiita tuotteita, että tehdään meille kuluttajalle ikään kuin helpoksi, että ei sitten tarvitse ruveta enää miettimään, että mitä mä nyt sinne laittaisin, paljon laittaisin suolaa ja niin edelleen, vaan että se on valmis. Niin, se on valmis. Niin, mutta onneksi sieltä löytyy myös semmoisia, joissa suolaa ei kyllä, ole lisätty. Kyllä, näin on. Tarkkana kyllä kannattaa olla tarkkana ja ottaa sitten se, että jos sitä suolaa haluaa välttää, niin sitten ennemmin semmoinen tuote, missä sitä suolaa ei ole. Joo. No sitten vielä muutama sana palkkokasveista. Eli kasvisten syöntiä voi lisätä myöskin kiinnittämällä huomiota siihen lautasen proteiiniosaan. Ja palkkokasvit eroaa toisista muista kasviksista sillä lailla, että niissä on aika paljon enemmän proteiinia ja kuitua kuin monissa muissa kasviksissa. Ja palkokasvien luetaan esimerkiksi monenlaiset pavut, linssit, herneet ja niiden tämmöisten kuivattujen tuotteiden käytössä olennaista on se, että ne ensin liotetaan, että ne ei ole semmoisina, ei ole kuivattuina missään tapauksessa syömäkelpoisia, että niistä voi saada melkoiset mahanpurut itselleen, vaan että ensin ne liotetaan, se liotusaika on yleensä 10 tuntia, ja sitten keitetään. Tätä keittoaika löytyy sitten niistä pakkauksista. Mutta jos haluaa vähän oikasta, päästä nopeammin vaikka maistelemaan erilaisia papuja, niin sitten kannattaa käyttää säilykkeitä. Esimerkiksi myöskin pakasteet on semmoisia, mitkä hyvin, hyvin pikaisella kypsennyksellä on käyttövalmiita. Linssit on myös semmoisia, että linssejä ei tarvitse liottaa etukäteen, että ne tulee nopeasti siihen lautaselle valmiiksi. Muutamia poimintoja sydänmerkin sivuilta resepteistä. Meiltä löytyy myöskin aika paljon semmoisia ruokaohjeita, missä on sitten hyödynnetty näitä palkokasveja. Siellä on keittoja, salaatteja, leivonnaisia, tahnoja. Et jos vaikka haluaa joskus margariinin sitten sijaan käyttää jotakin tahnaa, vaikka punajuurihummusta tai tämmöistä kukkakaalipaputahnaa, niin sieltä löytyy hyvät ohjeet. Tässä vielä vähän tämmöisiä pakkauskuvia, että miltä ne nyt sitten kasvispakkaukset näyttää. Tässä on ensin näitä kuivattuja tuotteita, sitten säilykkeet, mitkä on tosiaan niitä käyttövalmiita, sellaisenaan käyttövalmiita tuotteita. Pakasteita on myös monenlaisia ja tuoreita tuotteita löytyy ja myöskin naposteluun löytyy papuja, jos haluaa vaikka sipsien sijaan joskus vähän napostella ehkä aavistuksen, sanoisiko terveellisemmin, niin pavut voi olla vaihtoehto. Toki niissä energiaa on aika lailla saman verran kuin perunalastuissa, että ei ne mitään laihdutusruokaa ole, mutta että semmoinen vaihtoehto sitten saattaa olla hyvä. Joo, no se tietenkin se, että jos kasviksia ei ole tottunut syömään ja haluaa sitten niitä opetella käyttämään, niin tämä kannattaako sitten ottaa juomina kasviksia, mitä mieltä näistä ollaan. Ja niin kuin ravitsemuksen näkökulmasta voisi sanoa, että siellä on sekä etuja että haasteita, kannattaako kasviksia kuluttaa juomismuodossa. Tietenkin se, että tosiaankin jos niitä kasviksia ei muuten maistu, niin se voi olla yksi keino sitten lisätä kasvisten käyttöön, että tämmöisiä smoothieita ja erilaisia kasvisjuomia syö tai käyttää. Ja sitten toisaalta sinne saa sitten menemään just ne hävikkibanaanit tai vähän ahistuneet kasvikset ja juurekset ja muut vastaavat, että se voi olla keino myös opetella käyttämään esimerkiksi pinaatteja ja kaaleja, jotka myös hyvin menee tämmöiseen juomaan. Mutta sitten siellä on haasteita muun muassa sen kannalta, että kun vertaa tavallaan tämmöiseen pureskeltavaan ja kokonaisena syötävään kasvikseen tai hedelmään ja marjaan, niin se kylläisyys tulee ehkä hitaammin tämmöisen juomisen yhteydessä. Tässä pitää niin kylläisyyttä vähemmän, koska se nopeasti tulee ja sitten nopeasti menee. Et siinä mielessä se energiapaukku on kova, mutta kun pureskellaan, niin se ehtii se kylläisyysviesti aivoihin nopeammin. Mm.
sitä kautta. Ja sitten osa diabeetikoista on todennut, että esimerkiksi verensokeri nousee nopeammin kuin tämmöisiä nestemäisiä käyttää, että se pääsee sitten tavallaan nostamaan sitä verensokeria nopeammin. Ja semmoinen hyvä nyrkkisääntö, että mistä sen hyvän smoothien tunnistaa, on, että jos siellä raaka-aineissa on käytetty ihan kokonaisia kasviksia, marjoja ja hedelmiä, niin se on jo hyvä merkki siitä, että siellä ei ole ensimmäisenä mehu esimerkiksi. Et siinä mielessä juomiset voi olla ihan hyvä keino aloittaa vaikka tai pikkusen sitten niiden käyttöön. Tuossa oli vielä nopeasti kysymys. Merja kysyy mielipidettämme pakastealtaan kasvisgratiineista. Niissä taitaa olla aika paljon haitallista rasvaa, hän kysyy tämmöistä. Siellä on varmaan monenlaisia vaihtoehtoja, eli kannattaa oikeastaan katsoa se, että mistä se on valmistettu, mitä ne on ne raaka-aineet, mitä öljyä siellä esimerkiksi on. Jos siellä on kookosrasvaa, niin sit se on vähän kovempaa, mutta jos siellä on erilaisia kasviöljyä, rypsiöljyä, oliiviöljyä, aurinkokukkaöljyä, sitten se rasvan laatu on parempi. Eli ihan tarkistaa sieltä pakkauksesta. Kyllä, ja jos siinä tuotteessa nyt sattuu olemaan sydänmerkki, niin sitä ainakin tietää, että se on ihan hyvä laadultaan. Mutta jos toki on paljon hyviä muitakin tuotteita, missä sitä sydänmerkkiä ei ole, että sitten se vaatii vähän enemmän sitä vaivan näköä, tosiaan katsomaan tätä ainesta luettelua esimerkiksi. Mutta ei ne automaattisesti ole välttämättä mitään huonoja, mutta kannattaa vähän tosiaan sitä pakkausta tutkiskella. Joo, me on nyt käyty monta eri vinkkiä näistä kasviksista läpitte, ja se käytiin sitä muutosasiaa läpitte sieltä hyvin, että minkälaisia muutoksia kannattaa tehdä, ja saatiin vinkkiä sen maun parantamiseen, ja saatiin vinkkiä siihen, että miten erilaisissa arjen tilanteissa voidaan käyttää kasviksia, ja toivottavasti saitte ideoita, ajatuksia siihen omaan arkeen ja omiin kasvisten käyttöideoihin. Meillä on ilmeisesti vielä kysymys. Joo, ei ole kysymyksiä kasvisten käytöstä tämän enempää. Eli tässä vaiheessa voidaankin sit sanoa, että toivottavasti saitte jotain ideoita, ja lisätietoahan löytyy sitten tästä osoitteesta sydän.fi/teemana kasvikset, ja tietenkin somessa seuraamalla tätä heavy useri-tunnusta, eli Instagramissa ja Facebookissa. Sieltä löytyy taas lisää uusia ideoita kasvisten käyttöön. Kyllä. Kiitos hyvistä kysymyksistä, ja kiitos kun olit meidän mukana. Oli oikein kiva olla teidän seurassa tämä tunti, ja toivottavasti nähdään pian uudestaan. Heippa! Hei hei!